Niin moi ja tervetuloa tänne JB Gamesin uusimpaan videoon. Ja täällä näin, niin kuin näkyy, me pelaamme taas Sims 4 Siminluonti-demoa. Joo, elikkä eka ihan tämmönen ilmoitusasia on vaan tämä, että sori kun mä en lisännyt näiden YouTubaajien linkkejä tonne kuvaukseen, viime videoiden kuvaukseen. Mä tuun lisäämään ne tänään, kun mä vaan muistan sen. Ja mä oon tosi pahoillani siitä. Joten viimeksi me tehtiin herbalisti tän Sims 4 Siminluonti-demon avulla. Ja mä en laittanut sitä linkkiä sinne viime videon kuvaukseen, kun mä tulen kyllä lisäämään tänään, kun mä vaan muistais. Tänään mä ajattelin, että mä aion tehdä Herra Lakon, siis ihan normaalisti vaan Lakko, joka on tunnettu FIFA 14 back opening videoista, erityisesti FIFA 14 videoista. Joten eiköhän aloiteta, se kuva olisi pitänyt tähän ilmestyä. Joten eiköhän aloiteta. Jep. No mulla on tässä mun puhelimessa taas kuva hänestä ja hänellä on tässä lasit ja punainen lippis ja ruskea paita ja joo. Jep. Elikkä hän on mies ja laitetaan tänne heti, että hän on Lakko YT. Noin. Ja katsotaan sitä ääni. About tällainen ääni. Ja nää on vähän nää tavoitteet on vähän ärsyttäviä, mutta koska nää on YouTubea ja niin mä ajattelin, että mä aion pistää tämän, elikkä koko maailman ystävä. Elikkä pitää olla itsevarmuutta, sit pitää olla reipas. No ei reipaskaan tarvii olla. Pitää olla äijä. Ja sitten varmaan kunnianhimoinen. No ihan hyvät niinku YouTubea niinku sellaiset niinku piirteet. Joten eiköhän aloiteta tämän Lakon tekeminen. Mutta nyt kaiken ylimääräisen täältä pois. Oho. No on kyllä Lakko ei ole mielestäni kalju. Oottakas hetkinen. Joo, ei ole. Elikkä jos tämmönen päämuoto. Mä en ihan kauheasti päätä nyt viittiin vielä muokata. Ikona laitetaan ne hiukset. Joten noin. Lakolla näyttäisi olevan semmonen melko ruskea tukka. About tollanen. Ja tukan suhteen. Tuket on vähän ärsyttäviä, vielä laittaa. Tässä kuvassa hänellä on lippis, joten en voi kauheasti katsoa, mutta ei sillä näin pitkä ole tää tukka. Ei se kyllä tollanenkaan. Mä sanoisin, että se on joku tällainen about tällainen. About tollanen. Ja mistä se lippis jäti, niin se ei kauheasti hämää. Eikö se lippiksi saa muka oikeasti toisinpäin? Onks nää oikeesti tosissaan? Eikö sitä lippissä saa oikeesti toisinpäin? No, katsotaan miten se sitten tulee sopimaan. Mä otan sen nyt tämän hatun ensiksi pois, niin laitetaan sitten jos se sopii tähän muuhun asusteeseen. No muuten pitäis muokata toi lihavuus pois. Elikkä joo, katsotaas. Aloitetaan sitten vaikka muokkaamaan otsaa ja oho, tähän tuli kulmakarvat. Siis tämä. Mitä joku päämuoto. Mä en nyt ihan hirveästi päämuotoa viitti. Me otetaan ensimmäisenä tämä. Ja kuvassa tää näyttäisi olevan semmonen vähän suppeampi tää. Se ei ole näin pullea. Se ei ole näin pullea. About. Noin, nyt tää ei oo kauhean pullea. Noin. Ja about toi on ihan hyvä. Mun mielestä tää näyttää hyvältä. Tää muoto tää on näin. Sitten on nää silmät. Miksi nää silmät tästä näy? Mä otan nyt nää kulmakarvat sit vaikka ekaan, niin sen saa nopeammin. Otetaan nyt CK alta pois. Elikkä mielestäni tää muoto on ehkä hieman ärsyttävä. Siis nää tämmöset, tää on tämmönen kulma. Se on ehkä hieman ärsyttävää. Tällainen voisi olla. Kyllä tää sittenkin tää kulma on ihan ok näköinen, mutta se on ehkä vähän liian tämmönen niinku
miten nyt sanois, ehkä vähän semmonen liian kulmikas tästä kohdasta. Liian semmonen kulmanen, että jos se sais vähän pyöreämmäksi, se voisi olla ihan hieno. Toi nyt kelpaa. Kun ei, jos mä otan tollasen, niin se pitäisi niinku kaartaa ja... Onnistuisiko se? Ei, otetaan tämä ja... About tollanen. Sitten nää silmät ei kyllä yhtään näytä lakon omalta. On lasit kaikissa. Mä yritän nyt varmaan tekemään... Mä löysin nyt yhden kuvan. Missä sen silmät vähän näkyy. Nyt mä en näihin silmiin kauheasti puutu, koska nyt taitaa tulla ekaa kertaa lasit. Lasit on tämmöset silmäläiset päähän ja... tässä on tällaiset pyöreät. Tää on niinku, nää näyttää edes joiltain. Millaiset ne on tässä päässä? Ne on tommoset pyörät. Otetaan tällaiset, kun on tämmöset badass-lasit, kun ei tässä oikein oo parempaa aurinkolasia valikoimaa, koska sit nääkään ei näytäkään hyvältä, eikä tämä. Otetaan nämä, niin nää on semmoset, nää vois sentään olla lakolla päässä, koska täällä ei ole tän hienompia noita laseja. Sitten vähän korvia ehkä ei tarvii olla niin about tollanen. Tästä on vähän kriimi, pakko sanoa. Niinku tuijottaa mua tolleen niinku, että mä tapan sut tyyliin. Ja sitten nenä. Mä sanoisin about toane. Kuinka paljon sitä sit läpi? Se tulee tuolta tolleen. Otetaan toi muoto ja muoto tästä pikkusen. About tollanen. About tällainen. Tää on ihan ok näköinen. Sitten suu vielä. Tämmönen hieno hymy tässä kuvassa. Ja niin, ja jos teillä on jotain ideoita, kenen YouTubeajan te haluaisitte minun näkevän, kenet te haluaisitte nähdä minun, kuka YouTubettaja mun kannattaisi tehdä, niin antakaa niitä kommentteja. Tai antakaa niitä ideoita ihmeessä, mä olisin tosi tyytyväinen. Joo, sitten tää leuka. Sanoisin about tollanen, toi on ihan hyvä. Nyt tää vartalo. Elikkä otas nyt tää lihavuus ihan ensimmäisenä pois. Ihan heti niinku, ihan alkukäsittelyyn. Oho, tää on vähän tämmönen niinku, miten se sanotaan noin. Mä yritän heti varmaan sit tekemään vähän näitä käsimuutoksia, kun mä en tehdä ne lopuksi. Tätäpä on niin ylhäällä. Jotenkin ärsyttää mua. Miten toi... Tää pää näyttää niin... Oho, no niin, nyt mä sain sitä päätä vähän muokattua. Ja toi pää näytti niin ärsyttävän pieneltä tähän vartaloon. Joo, jos mä ehkä vähän vielä tätä niinku... ehkä vähän ehkä hieman liian Mä en ole liian pullea siitä. Toi on parempi. Tää on parempi, kun päätä nyt saatiin vähän muokattua. Hieman noin ja... About noin ja... Nyt tätä kun ei lakko ole lihava. Suoraan sanottuna ei ole. About tollanen. Otetaan vähän vielä tuolta noin. Ja näin. Tää on nyt hyvä tää vartalo. Vartaloa jouduttiin niinku ekan kerran niinku varsinaisesti lähteä muokkaamaan, kun tässä oli aloituksessa semmonen oikein kunnon lihava kakka. Siis semmonen lihava.
Otetaan about tällainen. Näin. Sitten katsotaan toi paita. Tässä kuvassa tää paita on ruskea. Siinä lukee choose your weapon. Meillä ei nyt valitettavasti ole sellaista paitaa, missä lukisi choose your weapon. Otetaan musta. Tai sit oiskohan tässä joku... Eiku sit tää on niinku toikaan ei näytä sille. Otetaan musta, kun ei tää nyt oikein löydy semmoista hyvää ruskeata paitaa. Sitten näin, mä veikkaan, että sillä on farkut varmaan jalassa, kun mä en tästä kuvassa sitä näe. Otetaan farkut ja katsotaan nämä värit vähän. Ja sit sillä voisi ehkä olla jalassa. About tollaset. Toi vois olla hyvät nää farkut. Ja mitäs muuta? Kengät kyllä muutetaan nyt heti alkuun. Eikä sit hänellä on jotkut tennarit varmaan tässä kuvassa, kun sitäkään ei näy. About toi vois olla ihan hyvä. Joo, tää on Sims 4 Creator aika hyvin niinku suunniteltu. Tässä voi tehdä aika realistisia tai semmosia oikein semmosia hienoja sanoisinko. Niinku henkilöt, mä voin niinku tehdä tän toi lakon vaikka ton naaman ja tää on paljon monipuolisempi kuin Sims 3 se Sim Creator. Eikö se on about tässä näin, mutta toi... Ai niin se lippis piti nyt kattoo. Katsotaanko siellä vielä jotain? Joo, en mä kyllä mitään koruja enkä mitään lisäämässä. Punainen. Juu ei. Ei sovi. Mä en tähän lippistä mukaan. Eiköhän se alkaisi pikkuhiljaa olemaan tässä näin. Tässä olisi meidän lakko tehtynä Sims 4 Sim Creatorissa. Mahtavaa. Tää mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Nämä vaatteet on aina niin samantyyppiset. Aina on musta, joko musta huppari tai musta paita ja sit farkut ja tennarit. Mutta ei tässä oo paljon näitä vaatevaihtoehtoja. Nyt tallentamassa ja kuvaus on tietysti lakko. Katsotaas mitä muuta tässä on. Onks se toisissas? Mutta otetaan tämä. Tää hymy. Ei. Otetaan tämä. Noin. Ja sitten mennään vähän tsekkaamaan meidän galleriaa ja katsotaan kuinka paljon tänne on tullut taas lisää näitä luomuksia. Nollataloutta. Joo. Päivitäs nyt se. Miten tää voi sanoa, että on nollataloutta? Et sä vaan pysty miten sä pystyt sanomaan? Nollataloutta! Pitää päivittää. Nyt päivitä. Nollataloutta! Viimeis oli 850 000, nyt on 0. Joo. Nyt on 410 taloutta. Ja sitten täällä näin on tää meidän lakko. Ja tässä on meidän herbalisti. Tässä on Mr. Tuomo. Ja tässä on Ed Speaks. Joten mitä mieluummin toi. Ja joo. Eiköhän tää alkaisi olevan tästä. Kiitos kun taas katsoitte minun videoni. Muistakaa tykätä, jos te oikeasti piditte tästä videosta. Ja muistakaa kommentoida niitä ideoita. Ketä te haluaisitte näkeä minun tekemään tällä Sims 4 Sim Creatorilla. No niin, nyt se onnistuu. Se voi olla ihan kuka vaan tunnettu suomalainen YouTubaaja. Joten kiitos kun katsoitte ja jos te tilaisitte, mä olisin tosi iloinen. Joten ja kiitos kun katsoitte. Noniin, moro!